sitten Juvan urheiluautoilijat Mika Savolainen, Kalle Puurula, Valkealan UA, ikä 24. Ajetaanko Henri nyt mitalin kuvat silmissä vai annetaanko vain lähtöpaikalla aika paljon tasoitusta? No kyllä tässä joutuu kovasti tasoitusta antaa, että tosi liukasta on ollut nyt noin eka 3 pätkää ainakin, että ajetaan nyt se mitä mennään, että yritetään tiellä pysyä. Onko se ollut tilanteita tähän asti? No ei mitään suurempaa, että jotain pikkuroikkuja, mutta ei sen iso. Oliko yleisöä 3 maalissa? Näkyyhän olevan siinä pellolla aika kovastikin.